kaksiraiteiset vappu ja ilmapallo, taas siinä eräitä eroittamattomia yhdistelmiä. Ja olipas tosiaankin taas oksat poissa, kun haarusuutani joulukuusesta jämeräpartaisen insinöörin järjestäessä viime vappuna yhden noista maailman kuuluiksi tulleista tempauksistaan, tällä kertaa rakennusrahastonsa kartuttamiseksi. Suuren ja nerokkaasti sommitellun mainospulkkujen kärjessä ratsastivat airuet Espiksellä, missä teknisen korkeakoulun rehtori perinteiden mukaan otti kulkueen vastaan. Kulkueessa olivat kymmenet eri alojen liikkeet ja tehtaat edustettuina teekkareiden moninaisissa tempausmuodoissa. Tämä haasimainen mainos tarkoittaa lasten ikiomaa päiväjuhlaa Hassumellissä, eli messuhallissa. Nyt sivuuttaa tämä suurta huomiota herättänyt karavaani juuri Seppien patsaan vanhan ylioppilastalon luona Heikin kadulla. Ja tässä pysäyttää liikennekonstaapeli kaiken vähemmän tärkeän liikenteen herrojen teekkareiden tieltä. Siinä on kone Oy:n mainos. Tässä Lassilaiset Tikanojan, Asa-raadion, rakennusliike Kykloopin, sitten Pulpin paperikaupan ja niin edespäin ja niin edespäin. Edelleen esittäytyivät kulkuessa Helvaar, Helsingin osakepankki, superfosfaattitehtaat, Rake, Aalman, Nobel Standard, puujalostusteollisuus, Havi, Patser, polttoaineosuuskunta, Enso Kutsain ja Karuna. Tässä on vakuumöljypallona, jonka kannella on oltava kielikeskellä suusetta öljyläikö. Siinä oli selvinvirtaviivainen bensiininimiä ja tässä taas pari elävää teekkarinimiä. No onpa pantopukit kaalimaan vartioiksi, voi yhden kerran. Suomen Forssiin tila halkaistaan arjut ja mukaistaan kuoret, ja Leijon saunassa otetaan makeja palkkulöydä. Vappupäivänä alkoi sitten messuhallissa teekkarisen siihen järjestämä lastenkuula. Siellä se mainoskaasikin näkyy roikkuva hirveä. Suomalaisen operan lapsipaletin taiteilijat esittävät kultakalatanssin.